ei syönyt kuin äsken siitä. Joo. Ei niin kuin se mellun kanssa, että ei ne lämpöisesti. Ne voi jonkun maksan syöttää sydämen. Kivipiirros. Laitetaanko mä Anstikin perkaamaan noita saanit? Sami on opettaja. Niin Sami vissiin sai Samppa tänne. Joo, Samppa voisi opetella. Samppa kyseli. Opeta sen tekemään. Laittaa meille kato. Tää menee Elinalle. Tuolta se näytti viimeksi näyttää. Se näyttää, mä näytän niinku. Avaat sitä tästä ja saat niinku otettua. Mihin asti se on kerin? Se on melkein paremmin menee kato. Näytisikö se tekee? Kuunnella. Toi on nostaa Elinalle eli tällä. Ja Oi, kyllä ihana. Hirmuloikat. Tosi hyvä. Joo. Se ei varmaan kuollut kokonaan, se häntä heiluu, kato hännän pää menee, hyvin näkyy. Joo. Älkää nyt ampunko kuitenkaan, kun se koira. Se ei varmaan elää se vaka. Ihanat loikat se teki. Ei kun siis mä joudun vääntämään sit niskasnurin, niin siinä saman tien auki. Toi oli niin helppo pehmeä toi. Okei. Se ei koeta ihan sitä tapaa. Tähti vaan hyvä olla. Niin. Mieheni on tappaja. Omin pikkukätösin se ottaa hengen pois. Ampuminen on sentään inhimillistä verrattuna tuohon. Mä voin ottaa putkinäkö. Joo. Mä voisin tehdä sillä, että jossain siivoon mä voin ottaa tänne kerran vähän semmosia. Voihan se maksaa siivoon. Siinä on vähän siisimpi varmaan se.